S1 X-Yachts X302 vuosimalli 95. Ikäisekseen erinomaisessa kunnossa. Hyvin pidetty ja säännöllisesti huolettu. Rodit on vaihdettu, juokseva riki on vaihdettu. Purjeetkin on kohtuullisen uudet ja hyväkuntoiset. PC-navigointijärjestelmä, plotteri ja 2 erillisnäyttöä. Päävinssi 40 ST ja nostivinssit 28. Puomipussit just uusittu. Ja samoin keulapurjeen erillinen pussi. Keulapurje on pari vuotta vanha Nordseidin läpilatotettu. Voi käyttää sekä vaakalattoina että pystylattoina, eli toimii rullalla tai sitten kisoissa vaakalattoina. Ankannokka, mikä saa spinnun tai koden kiinni ja helpottaa maihin nousua luonnonsatamissa tai laiturilla. Juokseva rikin köyvet on pari vuotta vanhoja. Erinomainen pursi retkeilyyn tai kisoihin. Double Hand -kisoissa varmaan erinomaisen kilpailukykyinen vene.